Niin ne uutis jatkuu lausteona. Eikö järven jäähän taakse jäänyttä elämää? Ja me olemme saavuttaneet Varissuon. Varissua, josta 70-luvulla piti tulla, kun se rakennettiin Turun ylpeys. Toisin kävi monen mielestä. Suuri lähiö ja monikulttuurinen Turun ylpeyteen. Entä ole kirjoita? Nimistä on mielenkiintoista. Nyt mennään Hintsi Saapikatua, joka oli aatelismies 1300-luvun loppupuolelta. Sitten tuossa hetken päästä vastaan tulee Jösse Sakokatu, Jösse Sakko, joka oli kaarinalainen isäntä. Tässä näitä TVT-asuntoja takana kertoo ehkä alueen elintasosta jotain ne, mutta nyt lähdetään City Varissuolta päin. Alku oli lupaava. Ja sitten teollista Varissuolta heti toiselta puolelta Comfortan pesula. Hyvä, ehkä ihan hyvä, että tämä pesula pysyy väestö puhtaana ja heidän vaatteensa myös. Tai siis ne lähinnä tekstiilit ja tällaiset. Niin vaate on hyvä sana, vaatteet, vuoden vaatteet. Sijainti on tosiaan Hintsakaupin kadulla asuintaloja vastapäätä. No, teollisuusosuus jää lähinnä siihen, mutta siitä ensimmäinen yritys mukaan. No niin, ja Varissuolla jatketaan varhaiskasvatusmeinnissä. Siinä vilahti Hintsan Kujan päiväkoti, joka auki päivittäin 7-22, jos on väärin tulkinut nettisivuja, vai oliko se 5? No aamusta iltaan kuitenkin. Tässä on tää piha, täytyy sanoa, että ei aika mielenkiintoinen. Siellä on yksi hevonen ja tuommoinen pyörivä vesi ja kaksi hevosta. Liukumäkikin on noin matala, että ehkä tää on niinkin... No en tiedä, miksi on noin matala. Ehkä tää on pienillä lapsilla sitten. Tää on vähän yliturvallisen näköinen ehkä, paitsi tässä on tällainen helvetinmoinen puu sitten toisaalta. Ai niin, tässä ei saa kiroilla. Pahoittelut katsojille, että en osaa kuka minua estää. Joka voi kaatua, jos tulee kuvia sääilmiöitä. Tuolla näkyy jo sitten seuraava kohde. Eli käsittääkseni tämä on se entinen Majanummen koulu, jossa työ ja toiminta pyörii nykyään siellä tällaista, miksi sitä nyt sanoisi, palkkatukityötä liittiellä. Päiväkoteja tulee vielä lisää, mutta tämä oli ensimmäinen. Noin, ja jatkuu. Majanummen toimitila, monitoimitila, työ ja toiminta pyörii täällä. Eli heillä on muun muassa ompelua, eikö korjausompelimo, ja sitten jäteneuvontaa, ja sitten keittiö, joka tekee ruokaa näille ilmeisesti, ehkä muillekin työttömille ihmisille halpoja aterioita. Eli palkkatukityöhön perustuu tämä Majanummen toimitila, siis nykyään ennen koulu 2004 löytyi Varhien artikkeli, jossa todettiin, että Majanummen koulu ei ole enää käyttökelpoinen eikä käytössä. Tästä johtuu nykyään siis myös varattava monitoimitila. Koulukäyttöä ei ole ollut enää 17 vuoteen. Täällä on myöskin kirppistä maanantaisperjantaihin yhdessä. Me voi istua, se on työ- ja toimintahommaa myöskin. Niin, että koulukäytössä ei ole ollut melkein 20 vuoteen, mutta rakennuksesta ei haluta luopua, niin sen takia edelleen käytössä. Lähinnä siis työllä ja toiminnalla. Siellä on kaikenlaista palkkatukityöllistettyä heidän hyvässään. Ja pallon potkiminen ikkunoihin on kielletty. Tämä on tainnut jäädä kouluajoilta. Seinätaiteeseen on hyvä päättää tämä osio. Mosaiikkeja. Tekijästä en osaa sanoa. Tuntematon taiteilija. Lähtökohta. Metsä. Metsäpubi. Tämä on metsä. Siinä on muuten linnunpönttö. Tämä on metsäpubi, mitä nyt mennään. Eli näyttää pitkospuilta, mutta hetken kuluttua, kun mennään eteenpäin, niin selviää, että tämä on muussa kehitys. Eihän tätä kutsuta metsäpubiksi, mutta tämä on mitä selkeä metsäpubi, kun otetaan huomioon. Täältä on Varissuolla. Beton viereisessä talossa, ei muuten, siis tuossa Itäkeskuksessa ja tässä kompleksissa, niin kolme baaria ja sitten tommonen päivittäistavarakauppa. Niin, no eihän ne tiedä mitään, mutta täällä on paljon alkoholista, jotka viihtyvät esimerkiksi tällaisessa lossissa. Tää on perusrakenne, roskis, muistaakseni melkein kaikissa ja ehkä tuo loppupäässä. Ei sillä, että itse olisi siellä istunut. Ja istumatilaa, tämä riittää. Sellaiselle peruspulsarille sekopulssi sekä käyttäjä on erikseen. Heitä ei palvella tällaisille. Täällä on vielä lisää. Onhan tän viihtyisä. No ei kovin viihtyisä. Ei täällä ole mitään ihmeellistä. Mutta ehkä tavallaan hienoa, että alkoholisteille on rakennettu erikseen istumatila. Ja sitten katsotaan, että mitäs täällä lukee. 24.21 Edi Sydän VE. Sitten Rammstein, Marilyn Manson in the Moment ja KKK.
Se tien Bob Marley. Jaha, takaa kuuluu avainten tilinääs. Ja avustajani pitää liikaa ääntä. Kuvausavustaja. Tässä on vielä yksi lossi. Tää on siiva vielä autettu. Sen piti nimittäin rossit puuttuu. Näitä on vaikka mulle jakaa. Jaha, ja täällä on todisteita. Rutettu tölkki tuolla, mutta ei siitä enempää. Tästä avautuu myöskin hyvä näkymä Littoisten tien toiselle puolelle. Sinnekin mennään vielä tässä jaksossa. No niin, itäkeskus on saavutettu. Hyvin didjettinen paikka, kun puhutaan Varissuosta. Hetken kuvattua, kun viestomat ohitulkijat on poissa tieltä. Saadaan näitä lodua ja kuvia. Muuten pesulosta puheella, niin tässä on toinen jo. Comfortin tämän lisenssi, joka kuvattiin jo. Tämä on Varissuon pesulla. Sitten Lodossa näkyy sen löytyy AB Konditoria. Sitten 24/7 pitää huolta fyysisestä kunnosta. Sitten ylempää löytyy apteekkiä, supermarket. Aina jännistynyt ravintoloitahan riittää. Vanha Varis. Tuolla ylempänä sitten pohjakerroksessa on Bassoa, ravintolatornia ja parit taisi olla siinä. Sitten on paljon kebab-pizzeria tässä kompleksirakennuksessa. En muista kummankaan nimeä. Sitten on somaliravintola, en muista senkään nimeä, mutta siellä oli erityin yhtä annostakaan vaikka paikallisia lähestyy. Taas mennään tänne sivumalle. Rakennus on siis tiilestä tehty. Monikerros sinne. Useammat liukuportaat jää hyvin. Se tie jää siihen alle. Tie, joka menee. Eli ovi on molemmin puolin ja sieltä saa myöskin sitten noita linja-autoihin pääsyt. Mutta... Ja hengellinen keskus tällä alueella on tässä Varissuoni. Kun katsotaan Pohjavirrasta, niin siellä löytyy pikkutupaa. Pääovi on tuolla takana, josta kirkkosalle ja seurakuntasaleihin keittiö, diakonian kerrot ja partiokin pitää tällä majansa. Paljon toimintaa luetaan Katarina seurakunnan syksyä. Katarina, siis se mä kuulun, vaikka se onkin sijaintina hieman toisella. Perhekahvila Harakan pesä, Varissuon kirkossa, Kousakatu 6. Sitten on paljon harrastetoimintaa vanhuksilla, kirkkopyhä 3.10. seuraava kerran kortteliklubia, tuolijumppaa ja näin poispäin. Varttuneen väen yhteyksiä. Kerhetoiminta on perhekerhoja, vauvakahvila, perhekahvila, Harakan pesä, leikkikaveri Turttivuodessa, päiväkerhoa, muskaria, koululaista Ippekerhoa, perheiden pihailta ja sun muuta. Jaana Heinonen, perhetyöntekijä, Uutitoliomon lasten ja perheiden pappi vastuussa. Uskoa, toivoa ja rakkautta lupaa Katarina seurakunta. Iltavirsiä, päiväkahvia, Jumalan palveluksia. Asukashaastattelun vuoro. Asiantuntijamme Timo Miettinen on asunut heinäkuusta lähtien Varissuolla. Millainen paikka Varissuolla on normaalille asukkaalle keskiverrolle, Timo Miettinen? 60% on tummaihoista. Ja tämä vaikuttaa elämään miten? Vaikuttaa se. Millä tavalla? 59 eri kieltä puhuta. Vaikeuttaako tämä sinun asiointiesi? Vaikeuttaa. Onko tämä huono paikka asua? On. Oletko harjunut muuttamista? Tai sopeutumista enemmän? En ole. Miksi et? Ei. Muutan keskusta. Milloin? Milloin muutat? Ensi kuussa. Sittenhän tämä on oikein hyvä haastattelu. Timo, miksi et sulaudu monikulttuurisuuteen? Ei pysty. Miksi ei? Ei pysty. Miksi olet sopeutumatta? Puhun myös hyvää englantia ja ruotsia, jos ei auta yhtään. Auttaa sekin. No niin, eli pärjää toistavasti. Niin, eli miksi valitat? Noin, Timokin ymmärsi oman kantansa. Jatkamme eteenpäin. Niin, lyhyt tietoistu tähän väliin. J42806A, eli Kousakatu 3. sähkökaappi. Koristeltu tämä siksi, että nämä koristellut sähkökaappit nimenomaan Turussa alkoivat vuonna 2004 juuri Varissuolta, niin tälläkin ikään jo lähes yhtä paljon. Siis vähän enemmän kuin tuollaisella freesillä lukion ykkösellä. Eli lähes 20 vuotta vanha juttu ja tältä ne alkoi. Tässä näemme Varissuon Neste Expressin ja tuntemattoman polkupyöräilijän. Siinä on myöskin korjaamo ja huollot vieressä. Tässä taas näkyy hetken kuluttua saamme kuviin. Uusi pesulla kävin maassa, koska tuntematon vanhempi nainen meni pyörällä ohi. Uusi pesulla siis jakaa ruokaa vähävaraisille ja siellä myöskin pyykinpesukoneita käytössä. Ege, joka on tämän paikan
ehkä paras tasoltaan. Kebab-ravintola löytyy rakennuksen toiselta puolelta tämän Edir-jutun. Tuolla näkyy myöskin tuo korkeaosuus tuota Itäkeskuksen rakennuskompleksia. Siellä alhaalla onkin kebab-paikan tarjouksia. Tuossa vieressä puiden katveessa myöskin ravintolatorni. Ja siinä näkyy myöskin anniskelun ravintola Basson logo. Lisää siis Itäkeskuksesta. Tuolla tuo kumma logo. Drive-in Hesburger. Pikaruokapaikkoja, joita on täällä paljonkin. Siinä vierellä on bussipysäkkinä toiminut alue, joka toimi siis nyt tämän ajan, kun päätepysäkki oli hetken pois käytöstä. Tosiaan Drive-in ominaisuus Hesburgerissa, että se ihan tuossa Littoistentien vieressä bussipysäkki, jolla pääsee kivasti keskustaa. Sieltä myöskin Pansion Pedron Härkämäkeen 12342, myöskin työmatkalinjoja sekä 99, joka kiertää lähes koko Turun, siihen menee tunti vartti. Sellaista bussiliikennettä, ja laitetaan vielä tuohon. Ostakaa suomalaista, ottakaa siis Hesburgerin, eikä mitään mäkkiä. Tämä segmentin aihe on jäähalli, mutta koska jäähalli on tuolla maan alla, niin mennään näin. Tämä kartta kertoo yhteisväestösuojasta ja pysäköintilaitoksesta. Olemme punaisen pisteen kohdalla, josta siis pitkin kouru tuonne P-alueelle ja jäähalliin. Siellä on siis jäähalli ja kahvia, kuten tuokin kyltti tuossa kertoo, joka näkyy taustalla hieman huonosti. Tämä on jäähalli ja sitä käytetään. Jäähalli käyttö. Olemme saapuneet Varissuon, jos voidaan sanoa, koulukeskukseen. Nuorisotila on tässä. Se sijaitsee samassa paikassa kuin myöskin Turun kansainvälinen koulu, jossa opetuskieli on englanti. Tästä voisi kuvitella, että alueella on paljon vieraskielistä väestöä, niin heihin kohdennettu kansainvälisessä koulussa myöskin, kun seuraavaksi kohdettavassa Turun normaalikoulussa eli Norsissa on opetuskuntana opetuksesta vastaavat Turun yliopiston opettajaopiskelijat. Siitä siis erikoisimmat koulut, joita löytyy täältä tästä kaupungilta tai lähiöstä. Turun normaalikoulu oli normaalikoulu lukio myöskin se, että se samassa tilassa tämän kanssa. Uteliaita paikallisia meni ohi, siksi tuo hetkinen tauko. Komeat on tilat ainakin ulkopuolelta, jos katsotaan. Näin on, ja täältä löytyy kartta. University of Turku, Turun yliopisto. Pääsisään käynti liikuntasaleja ilmeisesti useampi, katsotaan se. Kyllä, sitten on opetustilojen ruokala, myös auditoria. Turun kansainvälinen koulu on siis tuo hetkinen, eli tuo pienempi talo tuossa, jota kuvailtiin äsken. Ja tämä on normaali koulu ja lukio, tämä suurempi täällä. Piha on myös ihan komea, jos katsotaan tällaista laatoitusta paljonkin. En tiedä, tehdä se komeaa, mutta hyvä yleisvaikutelma. Pingispöntä pari vuotta sitten nämä tuli. Nämä pingispöntä sinne jonkunlaista patsesta. Mennään lähemmäs katsomaan, mikä se on. Tämä tässä ei ole edes pääsisäänkäynti, mutta silti jotenkin suuri ja valovoimainen. Tuollainen lasitettu seinä tekee aina sellaista hienouden tunnetta. Eli arkkitehtuuri on ainakin hyvä, jopa parempi kuin Turun klassillisessa lukiossa. Tämä siitä tunnettu koulu, että arkkitehtuuri on hyvä, muuta en kommentoi. Tällainen kivijäykkiä. Mitenköhän mahtaa olla taiteenlaji vaakunassa. Lintu, toi ei varista ole nähnyt, ja sanoisin purki. Tätä tullut paikallisia kulttuuriääniä, viittasivat ehkä jopa kurkkulaulantaan. Ja sitten jatkamme kohti pihaa. Ja miksi jatkamme saman segmentin aikana? Siksi, että kolmas kompleksin koulu, eli Varissuon koulu, siitä edessäpäin. Käsittääkseni ala-aste, kun Norsissa tässä on myös yläasteopetusta. Ja sitten lukiokin löytyy normaali koululta. Piha on melko uuden aikainen, ensin näkyy näistä välineistä. Kiipeilytelen väritys, jossain vaiheessa aika uutena keltapohjaisesti. Varissuon koulukin siinä, sitten Norsia, kansainvälinen suuri kompleksi. Kirkon takana paikka ihan hyvä, sinänsä ei mitenkään kaukana. Jatkamme kohti vapaa-aika sopeutuvampia paikkoja. Frisbee Golf Rata, Disc Golf Park, löytyy myöskin tältä koulujen läheisyydestä. Kauhea meteli paikalliset on iltalenkillä. Tästä näkyy tällaista panoraamakuvaa. Asutusta on siellä päin, myöskin täällä takana. Eli koulukeskus on nyt jäänyt. Siellä on lisää frisbeegolf näitä koreja. Siinä on koulukeskus, Norssin tiloja. Myöskin katutaiteeksikin kutsuttavaa spreimaalausta tuossa takaseinänsä kohdalla sisältää se. Tässä on tällainen tanko, ei ole linkkitorni, ei ole lipputanko, se on vaan tankoa.
Näin, ja jonkunlaisten lenkkipolku ehkä tuossa keskellä menee. Tällainen vapaa-ajan harrastusmahdollisuuksia tuolla taajanpana on joitain puistojakin, mutta tällä kertaa me pitäydymme tässä suht lyhyehkössä frisbeegolf-radassa, eli kun korjaetäisyydet ovat tällaisia, siinä on yksi, ja nytkin kameramies tuli vahingossa kuvaan, niin otetaan myöskin avustaja, ja tuolla on jo toinen. Kiitos, hei. Tässä kuvissa Varissuon kirjasto. Joskus kävin pienempänä itsekin. Ihan viihdyttävä ainakin silloin. Rajatut palvelut, aukimato, niin kuin näkyy 10.19, perjantaisin 10.16. Ei viikonloppuisin. Tarjolla on myös läksyhelppiä. Ainakin jonain tiistaina verkosta virtaa tapahtuma. Hashtag etsivälle. Sitten jos mennään vielä tähän oven eteen, siinä on kyltti, kirjasto, biblioteket. Varissuon kirjasto, audioalojat vielä myöskin englanniksi ja ruotsiksi. Asiakkaat kulkevat viereisestä ovesta ja voimassa on maskisuositus. Avarnvartioiliitettä. Siinä vielä Itäkeskus, näin toiselta puolelta. Viimeinen pysähdys tässä asiossa, jaksossa. Terveysasema Helsusta sun. En muista siitä oikein muuta kuin tohtori Kalina Haikosen. Tällainen eestiläistä ostajan äiteri oli sitä aikaa, kun itse täällä kävin. Hänen kanssa asiat oli hieman hankalaa, kun kieli oli niin virapainotteista, mutta kyllä selvittiin, kyllä hän suomea osasi ihan riittävästi. Kotisairaanhoito löytyy tästä, ainakin joskus löytyy myös hammashoitola. Ja tässä on tämä kirjaston toinen sen puolella julkisivu. Myöskin arkkitehtuurisesti hyvää tätä lasihommaa. Siellä on sitten lasiseiniä näitä, myöskin katutaiteen puolikasta ja tällaista. Varissuon aika ollut tässä. Kohta se päätetään esteettisesti tuohon V-kirjaimaan, joka symbolisoi Itäkeskusta. Mutta sanotaan vielä, että lausteeseen verrattuna tämä on ainakin isompi, hyvin lähellä, hyvin monikulttuurinen myöskin, samanlainen sinänsä. Mutta ehkä jopa vakuuttavampi, kiitos, normaalikoulun arkkitehtuuri.